Oli kerran muuan Pena. Pena oli superpalosammuttaja. Eräänä päivänä tuli hälytys. Kiinassa palaa Kiinan muuri. Joku roisto oli heitellyt dynamiitteja Kiinan muurin viereen ja ne oli räjähtäneet. Pena armistelee autotalliin ja käynnistää mopedin. Hän ajaa yöllä Pariisista Kiinaan. Hänellä menee 5 minuuttia ja G-voimia 20 000, mutta sitten hän huomaa, että menee väärään suuntaan. Penalla oli mukana Coca-Cola-pullo, jonka se täytti vedellä ja sammutti tulipalon sillä. Penan juhlia juhlittiin 3 päivää. Hän oli iloinen, koska siellä oli kakkuja ja juomia. Parasta oli se, että siellä oli ilotulitusta ja ilmapalloja.